Itä-Karjala ja suomalaisten sinne toisen maailmansodan aikana perustamat leirit ovat jälleen nousseet otsikoihin. Mutta mikä on totuus leireistä? Asia on paljon tutkittu ja minullakin oli tilaisuus perehtyä asiaan 4. vuosisata sitten, kun kävin alueella Tampereen laskuvarjokerhon ja Tampereen korkeakoulujen resilupserikerhon muodostaman tutkimusryhmän matkassa. On heti todettava, että matkan varsinainen tarkoitus oli osallistua voitonpäivän 50-vuotisjuhlallisuuksien laskuvarjohyppynäytökseen Petroskoen keskustassa. Näin tapahtuikin ja siitä lisää ehkä jo seuraavassa jutussa. Mutta mennäänpä takaisin leiriasiaan. Voitonpäivän juhlallisuudet Petroskoissa 25 vuotta sitten olivat isäntien juhla, sillä meille suomalaisille se päivä oli itse asiassa tappion päivä. Oli meilläkin tietysti jotain iloittavaa, sillä Suomen jääkiekkojoukkue oli voittanut 2 päivää aikaisemmin maailmanmestaruuskultaa, ja venäläiset olivat pudonneet jo puolivälierissä, kun hävisivät Tšekkoslovakialle 0-2. Todistelimme isännillemme, että itse asiassa suomalaiset voittivat venäläiset kokonaispistetilanteessa, koska Venäjä jäi kiekossa 5. sijalle ja Suomi voitti. Sotahommissa Neuvostoliitto voitti, mutta Suomi oli hyvä 2. kokonaispisteet Suomelle. Ei siis mitään hävettävää. Näin tuumailtiin eikä isännillämme ollut asiaan vastaväitteitä. Ystävyyttä yli rajojen, mitä nyt poliitikot pyrkivät asioita sotkemaan. Juhlapäivän illalla siirryimme Petroskoista 40 kilometriä kaakkoon paikallisen laskuvarjokerhon kotikentälle Dervenojien kylään. Ja kalustohan siellä riitti ihan toiseen malliin kuin Suomessa. Illan ohjelmaan oli varattu tietty saunomista ja paikaksi oli valikoitunut 1 kerholaisen kesäpaikka. Muutama 10 kilometriä kentältä etelään Äänisjärvestä Laatokkaan virtaavan Syväjoen suuntaan. Paikalta löytyy muun muassa vanha kunnon savusauna, banja paikallisella kielellä sanottuna. Sisällä majoitustilossa tuli tietysti puheeksi sota-ajat ja isäntämme alkoivat esitellä kalusteissa olevia kaiverruksia. Ihme ja kumma, nehän olivat suomenkielisiä ja suomalaisilla puukoilla tehtyjä. Illemmalla paikalle tuli myös alueen vakituisia asukkaita ihmettelemään kaukaisia vieraita ja katsomaan, että löytyisikö tuttuja naamoja. Edelliset suomalaiset, kun olivat lähteneet paikalta reilut puolivuosistaan aikaisemmin kiireen kanssa. Paikalta oli matkaa Syvärin rintamalle vain muutama 10 kilometriä. Sainkin siitä mieleeni kysyä, minkälaisin mielin suomalaisiin miehittäjiin suhtauduttiin. Sanon jo tässä vaiheessa, että tilanne ei ollut mitenkään järjestetty, eivätkä haastatellut taatusti olleet mitään maksettuja näyttelijöitä, joita suomalaisissa medioissa näkyy usein käytettävän, vaan aivan tavallisia ihmisiä. Ja paikalle sattumalta osuneita. Mutta sitten se pääasia. Suomalaisista ei ollut kenelläkään mitään moitteen sanaa sanottavana. Ja tämä ei ollut mikään yksittäinen mielipide, vaan alueen väestön yleinen mielipide vakuutettiin. Leirien olot eivät tietenkään olleet mitään luksusta, mutta voittimat monen kotiolot ja olivat käytännön sanoma pakko. Näin siis paikalliset silminnäkijät. Tietenkin otos oli pieni, mutta se kuvasi alueella vallitsevaa yleistä käsitystä. Aina voidaan tietenkin väittää, että haastattelemani ihmiset halusivat vain miellyttää. Onhan sekin mahdollista, mutta asian voi nähdä myös toisinkin päin. On nimittäin todennäköisempää, että kauhutarinoiden metsästäjät ovat ainakin osin ostaneet tarinansa. Saas nähdä, kuinka kauan suomalaiset joutuvat vastaamaan syytöksiin Itä-Karjalan kuoleman leireistä. Ehkä ikuisesti. Ainakin niin kauan, kun suhtaudumme niihin vakavasti.
Myös jotkut suomalaiset toimittajat ovat olleet aktiivisina suomalaisten syyllistämisessä. Joillekin oman uran edistäminen on totuutta tärkeämpää. Ja sama meno jatkuu edelleen, tällä kertaa kotirintamalla. Vaihtoehtoista mediaa rahoittava Putinin ruplasalkku on kuin uusi Itä-Karjalan tuhoamisleirien saaristo. Etsinnöistä huolimatta sitä ei ole löytynyt, mutta vanha median edustajat tukevat tarinaa edelleen kritiikittä. Totuudella ei ole silloin arvoa, kun toisessa vaakakupissa on toimittajan oman uran edistäminen. Jälleen pettymys. Olisiko vihdoin aika ottaa puheeksi venäläisten partisaanien suomalaisiin siviileihin kohdistamat hirmutyöt, suomalaisten kaupunkien terroripommitukset, sotavankien piinaaminen ja tappaminen ja vaikkapa saksalaisten naisten raiskaaminen sodan loppupuolella puolalaisen Katyynin metsän tapahtumia unohtamatta? Joskus hyökkäys on paras puolustus, ainakin ennen mainituissa asioissa. Suomalaisilla on puhtaat jauhot pussissaan. Voittajilla on tapana kirjoittaa historia omasta näkökulmastaan ja tämä pätee erityisesti Venäjään. Otetaanpa hieman faktoja. Itä-Karjala ei ole koskaan kuulunut Suomeen. Ennen Venäjän vallankumousta Itä-Karjalassa asui noin 250 000 ihmistä, joista venäläisiä oli 60%. Venäläisen väestön määrä lisääntyi 1930-luvulla tuntuvasti väestön siirtojen myötä. Vuonna 1939 asukkaita oli noin 470 000, joista venäläisiä noin 2/3. Karjalaisia vajaat 110 000 ja vepsäläisiä 9 400. Suomalaisia vajaa 2%, eli 8 300. Lisäksi oli muita noin 46 000. Ja yhteismäärä oli siis noin 470 000 ennen talvisodan syttymistä. Neuvostoliiton perustamisen jälkeen Itä-Karjalasta muodostettiin Karjalan autonominen sosialistinen neuvostotasavalta. Vuodesta 1940 karjalais-suomalainen neuvostotasavalta. Suomalaisten miehitysjoukkojen saapuessa väestö oli suurelta osin evakuoitu tai paennut oman onnensa nojassa metsiin. Jäljellä oli alle viidesosa, vajaat 90 000 henkeä, lähinnä naisia, lapsia ja vanhuksia. Miehityshallinnon ylläpitämillä siirtoleireillä suljettuina oli enimmillään 24 000 henkeä, siis miltei puolet epäkansallisesta väestöstä. Olot leireillä olivat alkuaikoina varsin ahtaat ja kehnot. Lisäksi sota- ja evakuointiolosuhteista kärsineiden vankien terveys oli usein heikko jo heidän tullessaan leireille. Näin siis tietokirjallisuus. Sota on sotaa ja ratsuväki raakaa, sanotaan. Kaikki ei mene aina niin kuin suunnitellaan. Miksi sitten venäläismedia kohisee aiheesta? No, politiikkaahan tämä pitkälti on. Tällainen propaganda on siinä mielessä onnistunutta, että ainakin osa siitä on totta. Alueella on ollut leirejä ja ihmisiä on kuollut. Näin sodassa usein käy. On kuitenkin hyvä, että asioita tutkitaan. Toivoa kuitenkin sopii, että tutkijoiden ammattitaito ja moraali ovat kohdallaan, toisin kuin monessa kotimaisessa tutkimuksessa, joiden tuloksissa usein näkyy rahoittajan lompakon jälki, esimerkkinä erilaiset äärioikeistotutkimukset.
Karjalan leireistä löytyy tietoja myös kirjallisuudesta. Esimerkiksi Kalle Päätalon tuotannosta löytyy realistisia kuvauksia vankileirien arjesta. Kallehan komennettiin haavoittumisensa jälkeen kesäkuussa 1942 Kivennavalla sijainneen Siiranmäen vankileirän talousaliupseeriksi. Ei ollut helppopesti sekään. Meidän reissu sen sijaan sujui leppoisemmissa merkeissä, mutta maasta poistuminen tuotti jälleen kerran vaikeuksia ja jouduimme palaamaan takaisin Wärtsilästä Viipuriin ja sieltä Vaalimaalle. Tällä kertaa emme kuitenkaan joutuneet pidätetyiksi, kuten ensimmäisellä kerralla vuonna 1990. Vuotta myöhemmin olimmekin sitten liikkeellä lentokoneella, ja silloin aika Petroskoissa sujui osin kotijärjestissä ja paluureitti kulki Pietarin kautta. Niistä reissuista lisää myöhemmin. Tilatkaahan videoita, niin pysytte ajan tasalla.